Kimmo valmiina viivalla ja sieltä lähdetään kaattelemana ensimmäistä pojua kohti. Hyvinkin tiukan näköinen linja valitaan sinne, mutta eiköhän Kimmo tiedä mitä se tekee. Komeasti pyöräytetään siellä. Nyt on tekemisen meininki Kimmolla. Hirveänä vauhtia tullaan tähän lähtökarmanoihin. Katsotaan miten käypii. Komeasti vie. Sitten Pekka hitoen kaverille veet niska ja ei muuta kun matka jatkuu. Komea leveä linja on kyllä Kimmolla. Tällä ajalla mennään minä veikkaan, että aivan kärkikahinoihin mennään. Niin sitä viedään Speedoa ja maalia kohti. Kaltiokumpu kellottaa kyllä varmana yhden päivän kärkiajoista tällä ajalla. Aplodit Kimmolle. Ja Kimmo käypii siellä venekatsomot myös kunniakierroksella kiertämässä, morjestamassa tuttuja. Ja sieltä saapuu Kaltiokumpu